Ei mitään. Terve. Morjes. Terve. Tehdään ydinvoimapäätös, niin se on huono, mutta jos ei tehdä, niin se on vielä pahempi. Tekee leikkauksia, niin siitä muutetaan ihan hirveästi ja seuraavassa virkkeessä halutaan, että velkaantuminen vähenee. Sitten kun tehdään rakenteellinen uudistus, niin joku huutaa, jos sitä ei tehdä, niin voidaan tehdä tätä. Mitä vaan tuossa on pääministeri? Eli joo. Joo, ala lapista. Ei näe. Neljä. Hetkinen, kun aurinko paistaa, niin ettei näe kyllä. Ei tiedä, mitä tulee. Sohotat vaan sinne. Joo, joo. Tämä on kaa. Tämä on kaa. Tämä on kaa.